bitch down. Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa Nelivarpaan ja opiskellaan modeja pariin. Pakkaset on taas saanut minut skippaamaan jaksopäivän, mutta mitä tässä vielä parisen tuntia lämmitellä, niinpä mä nauhoittelen teille jakson, että mä pysyn hereillä. Onko mä digital mineria käyttänyt todella haastavasti? Okei, tässä on concrete asfaltti, mikä antaa tämmösen kiva speed bonuksen, niin me pystytään juoksemaan vähän nopeammin, missä se digital mineri... Oh shit, creepereitä ympäri. Mutta siis, me tarvitaan parempi virrantuotto, nimittäin yksi digital miner täyspyöritys vie meiltä kaiken energian. Ja me ollaan sitten täysin tyhjillä, meillä sammuu meidän mobspawneistovalot ja kaikki. Mikä ei ole kivaa. Mutta Immersive Integrated Heavy Machinery, oliko se täällä? Crusher Arc Furnace Excavate Biodieseli. Combustion fuels are easy to use of efficient fuel to source. But with oil becomes depless rescue, something renewable would be much preferred. Biodiesel is the solution by combination plant oil and ethanol. Okei, me ollaan tuotettu kumminkin nämä ja installoitu ja fermenterit tuolla vanhassa paseessa. Okei, selvä. Selvästi meillä olisi paras instorille hempiseedit ja etanoliahan saa näköjään mistä vaan samaan tulee kaikista. Okei. Sitten me tarvitaan refiner plantti oilta ethanol into biodiesel, you will need insert both fluids into refinery and suppilu. Mutta kun se leveetään viis levee. Okei. Eli me tarvitaan vaikka mitä. Nyt tuli oikosulku yhtäkkiä. Immersive. Me tarvitaan... Okei, nyt meikäläisen pitää katsoa tosta kirjasta. Montako me tarvitaan noita? Paljon. Miksi tää ei voi kertoa suoraan, että mitä me tarvitaan? 8 steel cavalry, 6 light engineering blokkia, sheet metal blokkia tarvitaan 24. Tarvitaan 48, kun mä en tehdä näitä 2. 16 steel cavalrya. Steel. 16 teitä, koska mä teen teitä 2. Noin. Sitten me tarvitaan 12 light engineering blokkia. Light engineering blokkia. 12 teitä, tehdäänpäs näin. Ja tuosta puolet, noin. Noin, tää on hiasta hommaa. Sitten me tarvitaan sheet metal blokkia 48. Jipi. Sheet metal blokkia 48. Eli tuohon no. Sitten me tarvitaan 6 heavy engineering blokki. Heavy 6 ykakonevi kup. EMC on ihana asia. Nyt meidän pitää mennä sen, mihin sen gripperit oli orin. Mitä mä tiedän, että meidän powergeni, mitä me suunnitellaan, on hyvin äänekäs. Mä haluan sen kauas tästä meidän niinku kutsutusta aluesijainnista. Moi Mr. Creeperi, sä kuolet ihan justiinsa. Niinku nyt, moi. Mun digital mineri ei ollut täällä. Mä oon pikkuhiljaa liikkunut sen kanssa tänne päin ja aina tyhjennellut manuaalisesti sitä. Tai putkilla, mitä on nyt halunnut vetää sitä. Hetkinen, mihin mä oikein suunnittelin tätä? Tonne, näitä. Okei, koska mä haluan jättää molemmin puolin näistä aina 3-3. Okei, meidän pitää hakea vielä kopleja. Jästäs, voisitko spawnata jotakin muuta välillä kuin creepereitä? Millään pahalla. Mitä hakee vähän kopleja, että me voin suunnitella tuo pohja, kun mä haluan siihen kumminkin nuo molemmin puolin sitten ne... squesserit ja tällaiset. Tuli totaali oikosluku. Koble, otetaan täältä, mä eikö ruveta etsimään goble. Otetaan pari stäkkiä sitä. Mä vaan suunnitellaan niiden paikat kunnolla, että mä saan sitten ne jälkeenpäin sen rakennettua. Nyt voi tulla taas vähän pitempi episodi, kun mulla oli päivän väliä tossa, niin... We need more power! Se on se meidän suurin ongelma. Ja sit tos teen creeperin kanssa nyt ihan oikeesti.
Okei, me haluttiin se. Tähänhän me haluttiin se. Joo, tänne me haluttiin se. Koska mä halusin ainakin pari seinästä molemmin päin. Eli 1, 2, 3. Tuohon tulee sitten meidän yksi sellainen. Noin. Ja sitten me tarvitaan se meidän kirja tuolta. Miten tää on näin pimeä ollen? Optimus video settings bright. Niin no, tortsit auttaa aina. Pumps! Noin. Sitten me tarvittiin tuo meidän kirja, että me nähdään tuo alimmainen taso tosta. Eli se on... Ei. Steady, eli se on steel blocki, heavy engineer, tai skill catfolti, light engineer, noin. Okei. Okay. Scaffolding, heavy. Okei, okay, 2 heavyä päätyihin keskelle, noin. Heavy. Sitten tuli steelit näin, mitä mä äsken katoin. Nämä muuten ei toimi, nämä muuten optifine, jos teillä on, jos te ihmettelette. Sitten mä tarvitaan tommonen tum tuohon, jonka ympärille tulee sitten scaffoldingi. Hetkinen. Hups, liian isoksi meni. Ykkönen, kiitos siitä. Hyvä minä. Osaan rakentaa.com, terveisin nelisetä. Nyt teikäläisistä piti tehdä tällainen tuohon, sitten tuli näin. Kun tuohon tulee tollanen. Aivan, scatfolta ei muuta voi kiivetä. Ooo, 4 ideota. Seuraava kerras on sitten light ja heavy. Okei, okay. Kumpakohan tuo light on, etu vai takaosa? No, se selviää kohta. Sitten tuli sheet metallia. Jop. Sitten me halutaan tuohon katsoa se toinen laitos tuottamaan. Noin. Sheet metalli, meppä sä sinne, sä tuut siihen. Tum tum tum, tum tum tum. Joo. Tää ei ole ihan yksinkertainen. Mä haluan etuosan kumminkin tonne päin. Tästä. Okei. Okay. Sitten tulee lisää. Okei. Okay. Nyt me varmaan osataan jo seuraavalla kerralla tästä rakentaa. Ilman tätä manuaali. Siinäkö kaikki? Et oo tosissa. Onko se noin yksinkertainen loppujen lopuksi? Sitten me halutaan sut... Ei siihen paikalle, vaan tuohon paikalle. Noin. Okei, okay. Onko tuo etuosa? Kai, toivotan, niin on. Mutta sitten me halutaan tähän 3 väliä. Sitten me halutaan toinen tällainen. Näin, mä merkkaan välin näin. Sitten me halutaan siihen taas tätä, taas tällaista. 3 näin koplee. Älkää huolita, kun mulla on, aion käyttää niin Project E:tä sitten näiden CD:jä ja hemppiä ja tällaisten tuottoon. Tum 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 tum. Heavy engineer tuli tuohon muuten, vai tuliks? Eiku takaspäin, dum dum. Eiku light engineer, joo, heavy engineer päätyi, light engineer keskelle. Jipi. Noin, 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 noin. Hevit, heavy, heavy, steel catfoldingi, noin. Sitten meillä tuli heavy tuohon. Laitti tuohon, ja sitten nämä tuli loput näin. Ja katsotaan, että tehtiinkö mä sitä nyt oikein päin, vai pitääkö meidän kääntää nuo blokit vaan toisinpäin, tai muuten kato identtinen. Ja näin. Yes! Okei, muuten mistä tänne pistetään virta? Täältä takka. Okei. Okay. Tum tum. Okei, okay, me voidaan kyllä nää purkaa nytte. Nyt täkään hakkeen... Herra jästä stackit kaikkee niitä, niin saahan tehtyä ne. Noin. Noin. Sitten me tehdään vielä ne, millä me tuotetaan tätä poweria. Tai no itse asiassa me ei vielä tässä jaksossa, mutta ensi kerralla. Sitten me tullaan käyttämään ihan uutta varastointikeinoa. Mullekin ihan uusi. Nyt me voi vaihtaa nää kopleks. Eikö voi jokin? Ihan hyvin näin, niin me tunnistetaan se tuo kohta.
Jipii, ihanaa vai mitä? Pistetään Path 7, niin me nähdään, että mihinkoihin tässä spa on. Oho, löytyyhän se gripperiä. Tuolla tarvitaan lisää valoa. Itse asiassa käytetään tätä meidän pikaatietä. Mä oon tosi huono auto äänissä. Niin mä teen kattoikkunat meille. Jee, sataksilo. Tietenkin siellä on sade. Kattoikkunat, mitkä näyttää vähän ilmastointiluukultakin. Jep, neljä on huono. Mikäs teissä on? Teidän pitäis valaista nuo. Jaha, kivaa. Sori jos on pimeä, mutta näkään mun flutelightit bugaa. Noin. Nyt on inventoriakin siivottu. Sitten mitäs me tarvittiin noihin meidän... me tarvittiin... Light engineereitä ja fermenteriblokkeja ja... Industrial squeezereita. Squee... Indus... Aivan. Industrial... Squeezereita. Mitäs kaikki kivaa me tarvittiin teihin? Mitä teillä kyllä pitäisi olla EMC-arvo? Käydäänpäs rikkoon ne vanhasta paseista. Käy rikkoon, niin me saadaan sieltä ne. Opetettu tuonne meidän järjestelmän nuo QSR-blokit ja tollaiset. Nytkö meillä on yö täällä? Kiva. Me kyllä menetetään siinä vähän tota biofuelia, kun me jätetään nuo tankit käyttämättä, mutta... Katsotaan, jos me joku päivä sitten, kun me saadaan semmoista liquid-teleporttia, niin siirretään. Kun mä en jaksais millään vetää liquid-pumppua tonne. Me tullaan tulevaisuudessa tekemään farmitkin. Meillä on myös greosote-oilia täällä vaikka kuinka paljon. Tulevaisuudessa me ruvetaan käyttämään tuota EMC-tä vähemmän ja vähemmän. Tuo arkfurnase meidän pitää käyttää joskus purkamassa. Oliko se tämä kerros? Oli. Noin. Kiitos. Hetkinen. Niin, nämäkin tarvii virran. Voi jestas. Ei, mulla on virtakaapelit siellä, mutta mä just hoksasin, että mä oon se yhden takkiin, niin mä oon joutunut siirtämään kaapeleita sinne. Fermenterit ja kaikki. Niin, meillä oli se edellinen systeemi silloin, kun me nämä opetettiin, niin mä en oo näitä vielä opettanutkaan. Noin. Kaapelit, stay! Paikka. Niin joo, mulla on nuo putket noihin tankkeihin. Voi jestas, me ei enää niitäkään tarvita tää idean takia. Sniff! Snap, snappi, sniff, snap, snappi. Ja sitten bum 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 bum. Neljäsetä lentää, sentää lentää, nuo tuulimyllyt pitää joskus rakentaa hienoksia korkeammalle. Nuo on vain mun väliaikaiset sähkön tuotot, koska mun sähköt kusee koko ajan. Tuota asfalttia pitää kyllä laittaa enemmän tähän baseesonin niin näpsäkkä liikkumisen kanssa. Se on nopeampi kuin tää lentäminen, eli me saa toki speed-bonuksia tulevaisuudessa. Haste. Olikohan meillä hasteen kantit? En tiedä, ei taida olla. Industrialis guaserit. Ja sitten fermenteri. Fermentereitä, otetaan stackia, sitten squeezereita, stackia, sitten light engineer blokki vielä stacki matkaan, niin meillä pitäisi olla kaikkea riittävästi. Nyt laitetaan miekka tuohon, koska mä tiedän, että tulee aivan varmasti hirveä mobiarmeja ottamassa, mutta tässä muuta ottaa torchekin matkaa hetki, niin mä laittoin niitä tänne. Stacki, kiitos. Mikä mitään ykköstä. Noin, pidetään se yksi ekstra tuolla kumminkin. Noin, joo, tänään vähän tulee pidempi jakso. Don't ask... Kun me saamme meidän power-tuotannut sen mut kuntoon, me tehdään vähän kaikenlaista kivaa, mä myönnän sen. Meidän pitää saa kunnolla virtaa. Mä varmaan nauhoittelen teille pari jaksoa tässä nyt putkeen. Te on ihan turhaa muuten sitten toivoa jotakin modpackien lisäämistä, kuten tekkittiä, P-teamia tai jotain. I can do that! Mä haluun ulkolaitoihin nämä siniset. Eiku justiisa, joo. Kakkonen... Miksi mä kuulin mopia ääniä? Onko? Mä haluan nää fermenterit tänne ulkolaitoihin. Vain siksi, koska mä voin laittaa ne kummalle puolelle mä haluan. Mitä mä oon käsittänyt? Pum! Noin. Sillä ei ole merkitystä kummalla puolella ne on. Nenää rupes kutiseen!
Noin. Ai niin, mulla on näistäkin ne tutoriaalit tekemättä. Perkulee! Pakkaset on pistänyt kaikki mun ajatukset sekaisin. Meillä nyt laski 3 päivän eka kertaa alle 28 pakkaset. Jestas. Meillä on joka paikka jäässä, mikä voi olla jäässä. Sanotaanko näin. Se ei ole kivaa, kun on kaikki paikat jäässä. Jopa 4 setää on jäässä, niin se ei ole mukava. Ehkä villit ja vapaat naiset vois 4:nkin saa sulaksi, mutta se on hyvin ihme tapahtuvan. Kumpaakohan meidän piti kumpassakin käyttää? Joka tapauksessa sille ei ole merkitystä. Näin. Miksi musta tuntuu, että mopeja tulee mun niskaan jostakin? Sillä ei ole mun käsittääkseni merkitystä, kummalle puolelle tulee kumpaakin, koska se sitten tuottaa tosta sitä. Wow! Onpas teollisen näköinen laitos. Okei, seuraavaksi me tarvitaan... projekteista kampetta. Tää on vähän tämmönen, että mä en nyt selitellyt noita ja... mä kumminkin koitan muistaa noista tehdä ne tutoriaalit. Mutta me luodaan täällä biodieseliä. You can go there. Okei, onko mulla chestiä tarvita. Okei, me tarvitaan... Antimet ei tarvita teitä, me tarvitaan teikäläis 1, 2, 3, 4, 5. Itse asiassa tarvitaan 10. Missä se yksi, kun mitä mä etin täältä, niin on? Tuolla energikondressoreita 2 kappaletta. Me tarvitaan teikäläisistä, me tarvitaan sugar gane 1 kappale. Sitten me tarvitaan täältä nämä meidän. Eli tämän logistolla paikka. Otetaan 2. Oliko nuo niitä ultimaatteja mulla? On mulla ultimaattisikin tossa, niin käytetään niitä. Sitten meidän pitää vetää noihin vielä virrat, mikä ei tule olemaan kovin vaikea loppujen lopuksi, koska mä olen kerrankin fiksu ja mä oon siirtänyt. Kun mä jouduin tätä yhtä varten vetämään tänne virrat, niin mitenhän tänne väliä tänne virtasiirto. Okei. Kueseri taisi olla se, mihin meni hemppi. Joo. Okei. Meillä on keinot. Mä oon tutustunut näihinkin paippeihin vähän paremmin, niin... okei, suhuvirtaa. Suhu tarvitaan virtaa. Ultimeitti. Okei. Squeezereihin me valitaan Saiyan, ihan tuo väri taitaa olla enemmän. Joo. Ja sitten sä oot vihreä, sun laitetaan... joo. Sitten me tarvitaan tuo meidän tämä työkalu. Au, väärä. Sun ei pitänyt lähteä sieltä pois. Enää mobeja. Sun me laitetaan current coloriksi. Ei, dark greeni. Olisiko perusgreen ihan hyvä tälle? Olisiko ihan green? Yellow, black, none. Okei, laitetaan bright green, se on aika hyvin tässä. Ja sitten me laitetaan tälle. Okei, indigo. Okei. Bright green ja tälle indigo. Näin. Indigo. Okei, koska me tarvitaan tuottua powertapit, onneksi meillä on tekeläiset palaamina, teihin liittää MV-t. Näin. Jos tarvittu muuten enemmän noita MV-tä. Mopiäänet kuuluu, toivottavasti peliäänet kuuluu nyt muuten hyvin. On. Okei, sitten me tarvitaan tekeläisiä. Mitkä me tekeläiset oikeesti? Ja mä heitin muuten kaikki meidän blokit pois. Äkkiä lennetään takaisin. We can always fly, war away, easy is to fly like a sky. Okei, mun ei pitäis laulaa. Mäkin rupeen vielä itkeen. Goble, noin. Sitten mä voitais ottaa noita MV. Kun on MV:tä? On.
Hienoa. Sut lentorinko takas tuohon noin. Alrighty. Boys, boys, boys. Let's say boys, boys, boys. Here come to boys, boys, boys. Okei. Teihin pistetään. MVt riittää teihin ihan hyvin. Okei. Sitten. Mä kehittelin tän sitten täysin päässä, että mulle tän toimivuudesta mitään hajuu. Okei. Okei. Siihen energikondensori. Ja energikondensori reseptihan vaan alkemikallisesti 4 timanttia ja 4 obsidiania. Okei. Miten pitkälle mä ajattelin sut vetää näköjään? Vähän yli pitkälle. Sitten me tarvitaan tekeläistä, koska sä oot oikealla kohin siinä. Me voidaan yksi ottaa pois tuolta. Okei. Energikondensorille pistetään noin. Sitten pistetään kollektori. Väärä työkalu. Aivan liikaa näitä työkaluja. Eikö ookki? Okei. Me otetaan konnektivius tuosta pois. Sehän onnistuu näin. Noin. Sitten tehdään taas sama. Niin joo, meidän pitää tuohon päälle vielä laittaa. Mä mietin, että miksi mulla oli yksi tollanen vielä. Mitäköhän mikä miettii? Noin. Sitten me laitetaan suut tulemaan sugarcane. Okei, näköjään taitaa riittää meidän tuottoon sut. Ja suhun laitetaan sut. Pääsää sinne. Tietenkin musta tuntuu, että tulee olemaan ihan riittävä tämä systeemi näin ylläpitoon. Kokeillaanpas. Menikö tuohon nyt ne squeezeriin nämä sugarcaneit? Katsotaan. Se ei voi mennä edes toiseen. Okei. Okay. Meneekö nää muuten edes tänne toiseen? Menee. Okei. Okay. Let's test! Okei, okay, me tarvitaan transformereita, että me saadaan nuo muutettu NV-ksi. Plus me tarvitaan lisää noita NV-hommia. Neli! Sinä olet ääliö. Sinä unohtaa asioita liian monesti. Minä olen vähän ääliä. Tarvitaan lisää teikäläisiä. No ei nyt noin paljon. Muutama. Otetaan nyt 16 niitä tuolta kummiskin. Sitten me ottaa kaiken varalta myös. Me tarvitaan myös MV-kaapelia. Oliko tää... Ei, kun se on LV-tä. Otetaan koko stäkki tuosta. Otetaan poleja mukaan kaiken varalta. Uuden poleja. Käytetään ihan peruspoleja nyt vaan tähän. Sitten me tarvitaan transformereita, HV-transformeri. Tää toimii molempiin suuntiin, että tällä voi kääntää pienemmäksi että isommaksi virran. Miks mä otin niitä muuten kaksi? Niin no joo, molemmille oma transformeri. Sillähän se on hyvä. Otetaanpa muuten valmountit mukaan vielä. Otetaan metallisi valmountit, ne on vähän teollisemman näköisiä. Miks mulla mukaan on enempääkö stäkki tuolla niitä? No joo, on kumma. 32 pitäisi kyllä riittää. Me ruvetaan nyt tuottaa siis biodieseliä. Ensi kerralla meidän pitää laittaa ne varastointi ja käyttötarkoitus. Pink. Kyllä. I'm evil. Mä en paljastakaan kaikkea tässä jaksossa, mitä mä en tehdä. Okei, tuolta me saadaan se heavy, joten me laitetaan nää transformeria. Laitetaan yksi. Oh fuck shit. Onko mä laskenut, kun mä enkä laskenut välityksiä väärin? Okei. Okay. Ja sitten me halutaan valmontit. Mä halusin just toisinpäin tehdä. Eli mun pitää silloin laittaa teet alas. Ei kun ylös. Miksi mä ikinä muista tätä? Suhu. Noin. Valmontti. Se oli tossa yläosa. Sitten mä haluan suhuvalmontin samoille kohin. Suhukki pitää saada virta sieltä takaa. Suhukki tähän keskelle. Tuohon noin ylös ja suhun myös siihen keskelle yläosana.
Okei, onneksi me otettiin näitä kunnolla matkaan. Hei, mä vaan teen tästäkin puolet ulkonään mukaan, että näähän menee piiloon vielä tollasen jonkun rakenteen taakse, että... Don't worry, be happy! Okei, me otettiin... Okei, niin mitä tännekin varmaan laittaa? Näin. Näin, ja sitten kaapeloidaan. Tum, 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 tum. Connect obstructed. How? Me sut nostaa yhtä ylemmäksi ja laittaa sut toisinpäin. Sä voit mennä pois siitä, sä tuut sitten näin. Ja sut laitetaan yhtä ylemmäs ja just toisinpäin. Tää on nyt väliaikainen ratkaisu, tämä näin. Noin, tum. Okei. Okei, tästähän tuli ihan omanlaisensa ideologiassa. Oh yeah. Okei. Okei, tuo ei haittaa mitään, kun se on noin. Mä parannan sitten tätä ulkonäköä, kun me saadaan nuo seinät ja kaikki tässä, mutta... Mä toivon, että mä laskin näin sijaan nyt oikein. Se tulee kyllä melko mielenkiintoisen näköinen johdotus. Noin. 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 Noin ja noin ja noin. Sitten meillä jäi HV-kaapelit matkassa, mutta me voin täältä katkaista niitä pois, niin me saadaan jopa nyt muuntumia ja... Aha, tortsin paikkoja. Tortsin paikkaa. Sehän täältä nämä tarvittavat, kun me voin tää poistaa ja tästä, niin näitä me ei tarvita täällä ainakaan nyt hetkeen. Me saatiin... Oh, fuck se grilli minä. Osaan.com, terveisin Nelivarvas. Me tehdään tästäkin paremman näköinen kyllä. Älkää huolehtiko, mä teen off-kamerana paremman näköistä, kun mun ei tarvitse miettiä, mitä mä teille puhun, niin se on paljon helpompaa. Okei, nää on varmaan täynnä. Ei ole. Näillä kummaskaan EMC-arvot ole mitenkään isot, niin... Näihinkin pitää hakea sitten Glowstone, niin nää tuottaa vähän enemmän meille, vaikka nuolla näyttäis mukaan olevan hyvä. Sitten me laitetaan HV Bar Relay tuohon, ja itse asiassa me laitetaan molemmin. Itse asiassa, aloitellaanpas ulkonäönteko kumminkin. Pistetään sut siihen. Mä vaihan nää sitten niihin korkeampiin, nää on tyhmän näköisiä nää pätkät. Nää on vaan tämmösen hyvä kättää pikaisesti. Mulla on vähän vaikea vaan tehdä mitä ulkonäön puolesta, kato silloin kun mä oon tässä niinku... nauhoittelen, niin se vaatii niin paljon älykkyyttä. You cannot attack fire here. Okei, pitääkö me laittaa näin niin kuin näin risti? Hyvin mielenkiintoinen kokemus tämä. Mikäli voisi nämä poistaa tästä, näin. Laittaa ekaan nuo HV-vireet. Meidän pitää kyllä vielä hakeekin sitten yksi HV-vire. Okei, saataisko mennä näin sitten? Joo! Sitten ne MF-t. Ei käy. Mitäs varmaan tehdä joskus ne virekutterit? Vaan muita. Me voitais vaan nuo katkaista tosta, eikä mun tarvitsisi aina rikkoa noita. Eikä tollainen. Tuo eikä se ollut sinne päinkään hyvän näköinen. Saataisko se me... Noin. Sitten tuohon keskelle molempiin. Aion nimittäin laittaa tähän kumminkin coverit. Just toisinpäin. Tähän tulee coverit, kato sitten estämään näin. Tän ei näytä näin tyhmältä. Ei noin. Mä oon just tonne alempaa. Voitaisko me käännellä sua tällä? No ei näköjään, mutta voitaisko me sitten tehdä näin? Saataisko me se on huijattu? Okei. Onneksi meillä on sitä koplea matkassa, niin me käytetään vähäksi aikaa sitä koplea tuossa sijalle.
Olisiko se tossa hyvä korkeus? On, kun se ei muualle voi laittaa. Ja sitten se tuli, eikö just toisinpäin. Voi hestas mun kanssa tänään. Ja noin. Ja sitten MV:t sieltä. Ja sitten ton. Sitten susta tuonne. Tekäläisen on pystynyt ennenkin ottaa pois takaa. Tuohon tulee coveri kumminkin sitten, prikki coveri, niin... Okei, olikohan tämä Squesserin se sukarkeini homma? Empty. Tuleeko mulle virtaa tänne? Itse asiassa näissä pitäisi tulla virta. Miksi ei tule? On. Kokeillaan. Siiditilanne ainakin hyvä. Okei, Squessereihin siidit. Eli vihreä tulee siideille tänne väriksi. Meidän pitää ottaa taas tämmönen konfigatorityökalu täällä. Green, se on dark green vaan. Bright green. Näin, niin se menee vain vihreihin. Kite! Joo. Ja sä tuut olemaan tuo blue. Eikö sä meet nyt sinne? Dark blue. Eikö se oli tuo indigo? Sitten suhun laitetaan sut näin. Noniin. Oh. Niin, noin. Joo. Tämä voi saada paremmin virtaa, kun tekisi tämän takaisin. Täällä on ethanoli. Ja musiikki on okei, se tuottaa plantoili, mutta kun näin pitäisi pitää ääntä. Muistaakseni refinerit piti ääntä. Okei. Mutta hei, me saatiin näiden tuotantokäytäntöön käyttöön. Meillä näyttää hyvin riittävän tämä tilanne, se riitä. Meidän pitää tehdä näistä... Okei, siidien kanssa näyttäisi hyvin tilanne olevan riittävä. Miksi sussa ei ole siidei? Aivan, niin kuin se täytti eka ton toisen. Okei, pistetään bushille nämä, niin nämä pukkaa sinne. Eli tolle kinkulle. Ja sä meet... Myös tolle. Push. Push. Pitäkö me oikeesti laittaa se yksi laite näihin kiinni, että saahan nää oikein. Ron Robinilla. Koska... lentoili. Mikä täällä on täynnä kaikki? Biodieseli. Okei. Okay. Arvatko mitä me tehdään ensi kerralla? Tankkei! Kyllä, seuraavassa osassa tehdään tankki, mihin me varastoidaan tuota. Mä ajattelin, että me tehdään tähän semmonen tankkirivistä, mihin me eri nesteitä varastoidaan ja... Huis, pois. Monsterpaikka! Huis, sinä pois! Iso paha monsterpaikka. Olisiko tuolla mitä? Ei ole monsterpaikkoja. Mutta tää näyttäis toimivan tähän mennessä meidän biodieseltehdas. Mun pitää varmaan tuonne vaihtaa ne toiset laitteet. Vaihdetaanpa ne vielä tässä jaksossa. Mulla pitäisi niitä siellä barikappaletta olla vielä. Pitäisi olla. Niin sillä ei mitään muuta vikaa, että kun on perkele ääneköitä. Mut sehän ei haittoo mitään. Nyt löydän kyllä tortsi tuohon, kun noin yhdet ei suostu taas toimimaan. No pentelee lamput. Itse asiassa mulla ei ollutkaan niitä, ja ne oli justiinsa, ja mä en muista sitten mitä ne on. Alalalla tilaa, minäpäs täältä katsomaan mitä ne oli. Koska muuten tuo systeemi ei toimi oikein, nehän logistical sorter. Ei ole vielä logistic pipeissa, mutta lähellä. Nehän me opetettiin tälle. Eipä opetettukaan. Okei. Tekäläisistä me voidaan luopua. Tekäläisistä. Poleet voidaan laittaa takaisin sinne. Ultimate pipe.
kaappeja. Voijan tarvii vielä. Miks mulla on ollut niitä logistical sorttereita? Logistical sorttereita. Kyllä mä muistaakseni tein niitä vaikka kuinka monta. Mutta tehdäänpäs niitä. Logistical. Okei. Okay. Niin muistaakseni on ollut vaikeita. No niin, kun se oli pistoneita, basic sirkuttia rautaa. Me tarvittiin stäkkiä vaan 2 kappaletta teitä. Sitten tarvittiin 7 rautaa. Per kappale eli 14. Sitten me tarvittiin parit noita basic hommia näitä. Noin ja... Sitten me mennään tänne meidän... Tänne ja otetaan teikäläiset sieltä ja tekastaan pari teikä... Ai niinkö te ootte molemmat kaikki, että on identtisiä. Oh, ei, me väärä suunta. Ensi kerralla me tehdään tankkeja. Ja sitten me ketetään jälleen kerran Edimodia. Eli tänne me pistetään variksi. Vihreä tälle puolen. Miksi me emme käytä tuota meidän Frenchia tai mikä tää onkaan? Jotain nyt pikkusen muuttaa tätä. Tälle puolelle tuli vihreä. Ja sitten tänne tuli tämä Bright Green. Me otan pikkusen muuttaa tätä meidän systeemiä, mutta se ei ole mitään vakavaa. Tonne puolelle tuli vihreä. Sillä välin saattaa sugargeenit rauhassa täyttyy. No. Okei. Okay. Tämä tulee muuten olemaan oma ongelmassa sitten tämä kohta. Okei. Okay. Tehdäänpäs tämmönen jännä mutka tähän ja... Se oli Flightreeni, Disablet, Round Robin, Autoejecti, joo. Bright Greeni. Aivan, te ootte täynnä. Te ootte täynnä. Otetaanpas teistä yksi pois. Round Robini, kyllä. Nyt se pitäis tänne puolelle vettää Round Robinit. Jep. Sitten tänne tuli se ihana seksikäs Indigo. Sanoin, että tänne puolen tuli Indigo. Näin. Okei. Okay. Tänne tuli se... Yellow, pink, red, aqua, bright green, indigo. Sitten meidän piti tältä laittaa tämä. Joo, autoekti, Rod Robini on. Ja sitten me nakataan nuo siidit, mitä meillä on tuonne meidän bluebackiin. Koplet myös, niin niistä saa tulla rauhassa kultaa mulle. Gold. Tänkäläiset vois mennä MV-virakoilet. Mä noihin se HV-vairakoili ottaa se yhden matkaan. Okei. Okay. Mutta hei, me lopetellaan tää jakso tää, me nähdään seuraavan osan parissa. Mä toivon, että muista tähän painaa tykkästä, mä hoidan sillä välin tähän toisen HV-koeliin ja ensi kerralla rakennellaan yksi tankki itse asiassa. Vain yksi tankki rakennellaan ensi kerralla. Kyllä, mutta mä koitan, jos me tehtäis sitten vähän hienomman näköinen kumminkin kuin ihan perustankki. Mikähän me oikeasti haluttais sen rakentaa? Ihan rehellisesti mulla tuli ongelma. Mä en osaa päättää, mihin me sen rakennetaan. Meillä tulee hyvin biodiesel-tuotantoa. Aika varmaan tosi hyvin. Ensi kerralla rakennetaan varmaan tankki sekä biodiesel-generaattoreita, pari kappaletta. Näistä refinereistä tulee tutoriaalit, niin kuin näistäkin on pitänyt tulla fermenteristä ja industrialista. Sori, Nelillä on ollut pakkaskiireet. Älkää kyselkö, Neli inhoa pakkasia. Mutta... Mä nähdään seuraavassa osassa. Muistakaa tykätä, kommentoida ja ehdotella modeja sun muita. Kaikki modit pitäisi löytyä modilistasta. Jos en ole muistanut laittaa modilistaan, niin mä olen tosi pahoillani, niin muistutakkaapa mua lisäämään puuttuvat modit, mitä käytetään. Mulla on paljon modeja, mitä ei ole vielä listassa, mutta ei ole käytetty, niin minä en ole vielä lisännyt niitä. Muistakaa tykää, jakkaa, kommentoida ja nähdään seuraavan osan parissa, jolloin tehdään tankkeja ja lisää powergeniä. Mutta se on nytten moikka, moi.